heittää voit. Minulla on töitä soide, jos et kiinni saa. Olen pomon kanssa golfaamassa, soita uudestaan. Tai vastaajaan, sä jutun kertoo voit. Sä oot vain ääni vastaajassa, en mobiilista. Sua kiinni saa kännykkämies vasta. Ei kuuntele mua, et mobiilaa siitä voi piiloutua. Jos et kiinni saa, nyt on naisten tanssit maestrossa, soita uudestaan tai vastaajaan, sä storin heittää voit. Minulla on menosode, jos et kiinni saa, olen hukannut mun kännykkääni, soita uudestaan tai vastaajaan, sä bye bye sano voit. Sä oot vain ääni vastaajassa, en mobiilista. Sua kiinni saa kännykkämies, ei kuuntele mua. Et mobiilaa siitä voi piiloutua. En mobiilista. Sua kiinni saa kännykkämies, ei kuuntele mua. Et mobiilaa siitä voi piiloutua. Sä oot vain ääni vastaajassa, en mobiilista. Sua kiinni saa kännykkämies, ei kuuntele mua. Et mobiilaa siitä